Evon Keltaojaa Keltajärvien välillä lumessa kahlaaminen on kuin muisto menneen ajan talvista, jolloin lumipatjan lisäksi virtakin oli jäätynyt niin vahvaksi, että uomaa voi kävellä. Evon ystävät tuntevat reitin etenkin Majava-reviereistään. Laaja ruovikko kertoo patojen nostamista tulvista, ajoittainen luminen kumpu paljastaa pesän. Saukkokin on käynyt kahlaamassa lumeen oman uransa. Ennen 1960-lukua tässä oli uittoväylä, sitä on nyt osin ennallistettu. Evon retkeilyalue on ehdolla uudeksi kansallispuistoksi. Evo tunnetaan yhtenä Etelä-Suomen suurimpana yhtenäisenä metsäalueena ja metsiensä erämaisuudesta. Yli 8000 hehtaarin kokonaisuuteen kuuluu Evon retkeilualueen lisäksi luonnonsuojelualueita, 2000 hehtaaria metsäalan opetusmetsiä ja Taruksen retkeilyalue. Tarjolla on noin 70 kilometriä merkittyjä reittejä, luontopolkuja, toistakymmentä laavua ja 3 telttailualuetta. Lisäksi Evolta löytyy muun muassa virkistyskalastusalue, vuokrattavia kämppiä ja vuokralaavuja. Evo on jatkuvasti kasvattanut suosiotaan. Vuonna 2019 kävijöitä oli noin 85 000. Evolla saa liikkua jokamiehen oikeuksin. Telttailu on sallittua, mutta suositus on käyttää telttailualueita tai laavujen lähiympäristöjä. Marjoja ja sieniä voi tietenkin keräillä, samoin poluilla voi pyöräillä. Metsästäminen on luvanvaraista. 3 suojelualueella kulku on sallittua vain poluilla. Seutu on jääkauden muovaamaa vedenjakajaa, harjuja, pieniä vesistöjä ja havupuuvaltaisia metsiä. Evo on kuuluisa erityisesti aarniometsistään. Kotisten aarnialueen ja Sudenpesänkankaan kaltaisia ja kokoisia metsiä ei Etelä-Suomesta muuten juuri tapaa. Myös Evajärven ympärillä on hieno vanhojen metsien suojelualue. Maaston vaihtelua voi kuvata pienipiirteiseksi. Patikojan ilona on jatkuvasti nousuja, laskuja, pienten purojen ylityksiä, sammaleisia kuusikoita ja mäntykankaita. Korkeuserot ovat jopa 80 metriä. Kun ympäristö- ja ilmastoministeri Krista Mikkonen julkisti Evon päässeen jatkovalmisteluun tiedekansallispuistoksi, hän tiivisti, Evo on poikkeuksellisen laaja ja monin paikoin erämainen vanhojen metsien alue. Evon kansallispuisto vahvistaisi luonnon monimuotoisuutta Etelä-Suomessa, jossa metsät ovat pirstaleisia ja niistä on suojeltu vain muutama prosentti. Evo on myöskin tärkeä tutkimusalue. Ympäristöministeriö sai 2 esitystä kansallispuiston perustamiseksi Evolle. Helsingin yliopiston tutkijoiden piiristä lähti ajatus uuden tyyppisestä tiedekansallispuistosta, joka kansallispuistotasoisen metsien suojelun lisäksi esittelisi yleisölle tiedettä, tutkimusta ja sen merkitystä muun muassa eri teemojen tiedepoluilla. Evolla kulkevat pääsisivät itsekin kokeilemaan tieteen tekoa. Tiedekansallispuistoesityksen allekirjoitti muun muassa joukko tutkijoita ja suuria luonnonsuojelujärjestöjä sekä Helsingin yliopisto. Lisäksi 2 Suomen luonnonsuojeluliiton piiriä, Etelä-Häme ja Pirkanmaa, lähetti yhteisen kansallispuistoesityksen. Molemmissa aloitteissa esitetty puisto olisi useita tuhansia hehtaareita suurempi kuin nykyinen noin 4500 hehtaarin Evon retkeilyalue, jolloin sitä muodostuisi Etelä-Suomen suurin kansallispuisto. Esitysten yhteinen peruste on luonnonsuojelu. Hyötyjä olisi etenkin uhanalainen eteläsuomalainen metsälajisto, jolta nykymuotoinen metsätalous on lähes hävittänyt niiden vaatimat elinympäristöt. Suomi on pahasti jäljessä sekä suojelualojen että luonnon monimuotoisuuden turvaamisen sitoumuksistaan. Etelä-Suomessa on selvä tarve suurelle suojelulle metsäalueelle, etenkin sukupuuttovelkaa korjaaville riittävän suurille vanhoille metsille. Tutkimus toisensa jälkeen on kertonut metsälajien ahdingosta, kun ne eivät kykene sopeutumaan nykyisiin nuoriin, usein yhden puusukupolven ja lajin hallitsemiin talousmetsiin. Melkein 1/3 Suomen uhanalaisista on metsälajeja. Uhanalaisia metsälajeja tunnetaan yli 800. Pahin tilanne on juuri Etelä-Suomessa, missä metsistä on suojeltu vain noin 3%, kun Suomi on sitoutunut valtakunnalliseen 17% suojelutavoitteeseen. Etelä-Suomessa jäljellä olevat vanhojen metsien rippeet ovat pieniä pirstaleita, joihin elinympäristöltään vaatelijat lajit on saarrettu. Lajien lukumäärien ja yksilömäärien lisäksi niissä hupenee lajien geneettinen monimuotoisuus, joka antaisi suojaa muutokselta, kuten lämpenevältä ilmastolta. Yli puolet Evon pinta-alasta on metsätalouden piirissä. Suojelutason nosto lopettaisi kansallispuistoksi aiotun alueen hakkuut, sallisi metsien ikääntyä luonnontilaisen kaltaisiksi ja omaa kasvupaikkansa laajempaa elinpiiriä vaativat lajit voisivat paitsi säilyä myös vähitellen levitä uusille alueille.
Parhaimmillaan yhtenäinen suojelumetsä yhdistäisi aarnialueet. Evon retkeilyalueelta löytyy 14 Natura 2000 luontotyyppiä ja sieltä on tavattu vajaa 100 uhanalaista tai silmällä pidettävää eliölajia. Evo on tunnettu erityisesti palaneella puulla, lahopuulla ja haavalla elävästä uhanalaisesta lajistostaan, kuten hyönteisistä, käävistä ja sammalista. Luontodirektiivin kakkosliitteen lajeja ovat muun muassa liito-orava, ilves, saukko ja karhu. Aarniometsien arvoa kuvaavat vaikka kotisten punahäröt ja sudenpesän kankaan lännenkarvapehkiäiset, kovakuoriaiset, joita elää Suomessa vain muutamissa metsissä. Vaatelias laji kertoo elinympäristön elättävän muitakin uhanalaisia. Kotinen on tunnettu komoista haavoistaan, Jaivolta löytyy vaikkapa 100-vuotiasta lehtikuusikkoa. Evon Amerikan majavat ovat osa alueen viehätystä. Maallikkokin huomaa helposti kaadetut puut, syöntipaikat, padot, tulva-altaat, maihinnousuurat ja pesät. Evolla tehtyjen tutkimusten mukaan majava osaltaan lisää ympäristön monimuotoisuutta. Evon metsien suojelualat voisivat muodostaa kansallispuiston arvokkaimman ytimen. Evo on ainoa laajaan metsäalueeseen tukeutuva valtion omistuksessa oleva luonnonsuojelullisesti arvokas alue Etelä-Suomessa, jonne voidaan perustaa suuri yhtenäinen kansallispuisto. Evo sopisi hyvin täydentämään Etelä-Suomen kansallispuistoverkostoa. Luonnon monimuotoisuuden turvaamisen lisäksi suuri metsäalue on tärkeä hiilinielu ja hiilivarasto. Evo on jo nyt rakenteeltaan lähes valmis kansallispuisto. Kansallispuisto nostaisi alueen tunnettuutta ja arvoa. Pitkän tutkimushistorian ansiosta Evolla on hyvät lähtökohdat tiedekansallispuistoksi. Se voisi esitellä tutkimusmenetelmiä ja tuloksia todellisessa tutkimusympäristössä, ja kansallispuisto olisi hyvä kohde tutustua myöskin metsien käytön historiaan. Kansallispuistohanketta on jo arvosteltukin. Vastustajien perusteluina ovat olleet muun muassa pelko metsäalan opetusmetsien riittävyydestä, partiolaisten toimintamahdollisuuksista, retkeilyrajoituksista, metsästyksen päättymisestä ja matkailun kehittämismahdollisuuksista. Jo julkistusvaiheessa tarkoituksena oli jättää puistorajauksen ulkopuolelle sekä Hämeen ammattikorkeakoulun opetusmetsä että partiolaisten käyttämä Evon leirialue. Pelot retkeilymahdollisuuksien rajoittamisesta statuksen muuttuessa tuntuvat liioitellulta. On totta, että alue siirtyisi liikuntalainalta luonnonsuojelulain piiriin, mutta on vaikea nähdä tavallisen päivä- tai viikonloppuretkeilijän menettävän mitään. Kansallispuistojen tarkoitushan on lisätä luonnon tuntemusta ja luontoharrastusta. Reitistö, tulentekopaikat, telttailualueet ja muut retkeilyrakenteet pysyvät todennäköisesti vähintään ennallaan. Evon haavoittuvimmilla suojelualueilla on nytkin liikkumisrajoituksia. Tulevaisuuden retkeilijät voittaisivat entistä monimuotoisemmissa ja elämyksellisemmissä metsissä liikkuessaan. Luonnonsuojelulain mukaan kansallispuistossa voidaan joko alueen perustamissäännöksen tai järjestyssääntöjen määräyksellä kieltää tai rajoittaa liikkumista, leiriytymistä ja maihinnousua. Liikkumiskielto tai rajoitus kuitenkin edellyttää, että alueen eläimistön tai kasvillisuuden säilyminen sellaista vaatii. Esitetyn Evon kansallispuiston mahdolliset käyttörajoitukset tulevat aikanaan mietittäväksi perustamisvaiheessa. Hyvä arvaus on, että rajoitukset koskisivat nykyisiä rajoitusalueita. Osalle Evon alueesta on myyty metsästyslupia. Metsästäminen on Etelä-Suomen kansallispuistossa pääsääntöisesti kiellettyä, joten se vaatii oman ratkaisunsa. Metsästäjien huoli pitää ratkaista tiedekansallispuistoa valmistelevassa työryhmässä. Evon alueella on paljon käyttäjiä ja erilaisia intressejä, se oli ministeriössäkin tiedostettu. Niinpä Evon tiedekansallispuistohanketta valmisteleekin työryhmä, joka sovittelee yhteen eri käyttäjäryhmien tarpeita. Tarkoituksena on selvittää ongelmakohdat ja etsiä eri toimintoja palveleva puiston rajaus. Työryhmä aikoo kuulla kaikki Evolla toimivat. Viime kädessä Evon kansallispuistosta päättävät tekevät arvovalinnan. Mikä arvo on metsien hupenevalla lajistolla ja miten valtio käyttää metsiä niin, että monimuotoisuuden kuihtumisen kierre katkeaa, mihin Suomi on suojeluala ja ilmastotavoitteiden ohella sitoutunut. Evolla Suomi voi nyt lunastaa lupauksiaan.